Mistä Lumos-festivaalissa on kyse? Hauskanpidosta ja musiikista. Periaatteessa kaikissa festivaaleissa ainakin pitäisi olla kyse hauskanpidosta ja ystävien tapaamisesta ja hyvän musiikin kuuntelemisesta ja kaikesta sitä normaalista kesäisestä viikonlopun viettämisestä. On suhteessa se, että me ollaan ainoa goth-rock-alakulttuuriin keskittyvä festivaali, jolla ei ole mitään tekemistä metallin kanssa. Sitten toinen, meihän tämän oman genren festivaaliin verrattuna, että me ollaan tämmöinen aika pieni ja intiimi ja myöskin semmoinen hyvin ihmisläheinen, johtuen tietysti sitä pienuudesta. Miten tämä gootti-aspekti näkyy sitten esimerkiksi täällä katukuvassa Tampereella? Gootti-pukeutumistyyli näkyy katukuvassa Tampereella muutenkin. Se on itse asiassa näkynyt täällä jo oikeastaan 89-luvun taitteesta saakka. Niin, että ihmiset ei nyt välttämättä pelästy enää, jos tuossa tulee goottivaatteisiin pukeutuneita ihmisiä vastaan. Toisaalta myöskin tietysti tämmöinen yksi yksittäinen isompi tapahtuma niin kerää enemmän ihmisiä kerralla koolle ja ihmiset myös näkee ehkä enemmän vaivaa siihen omaan pukeutumiseensa ja meikkaamiseen, hiuksiin, kaikkeen muuhun, niin totta kai se näkyy värikkyytenä ja se semmoinen yleinen oletus, että kaikki kootit pukeutuu pelkkään mustaan, niin ainakaan Lumos Gothic Festivalin kohdalla se ei pidä paikkaansa. Että ehkä tänä päivänä naisten kohdalla viininpunainen, violetti, tällaiset värit alkaa olla aika hallitsevia ja toisaalta myöskin kirkkaat värit on tullut viime vuosina. Joo, aika semmoinen kaiken kirjava ja kaiken kattava ryhmähän tää on. Festivaalin historia Pähkinän kuoressa. Synty sattumalta 2001 kesällä silleen, että Tampereella oli kolme kappaletta klubeja, jotka sitten, joista kaksi ilmeisen sattumalta osui samalle viikonvaihteelle ja sitten oli yksi festivaali, yksi klubi, joka sitten ihan tietoisesti laitettiin siihen samaan. Sitten kun se onnistuikin, saatiin muutamia ihmisiä tulla jopa Tampereen ulkopuolelta ihan sen takia, että oli kolme tapahtumaa samalle viikonvaihteelle, niin todettiin, että mitäpä jos seuraavana vuonna kokeiltaisiin vähän laajemmin ja tehtäisiin vähän enemmän yhteistyötä näiden klubien välillä ja aletaisiin miettiä tälle tapahtumalle ihan oikeaa nimeä. Ja siitä se lähti sitten kasvaan seuraavana vuonna. Meillä oli jo sitten muutama ulkomainen esiintyjä ja sitten hetken päästä huomattiin, että ihmiset oli kiinnostuneet näistä ulkomaista esiintyistä, niin otettiin vähän lisää ja tapahtumien määrä alkoi kasvaa. Ja vuosi vuodelta nyt sitten ollaan, että nyt en muista heti, oliko 2005 ensimmäinen, kun tämä muuttui nelipäiväiseksi tapahtumaksi. Ja se oli tietyllä tavalla silleen käännekohta, koska sitten antoi tietysti enemmän mahdollisuuksia, kun oli useampi päivä. Ja se, että kun on ympäri kaupunkia tapahtumia, niin silloin mahtui myös ottaa enemmän bändejä. Sitten tuli myös se, että alettiin ottaa näitä ulkomusiikillisia asioita, tuli markettia ja näyttelyitä ja elokuvia ja muuta. Mikä teidät on tuonut Lumokseen? Tämä on vuoden tärkein goth-kulttuurin tapahtuma, jota ei sovi missata. Koska goth-tius on vakava asia. Mikä Lumoksessa on sellaista, että sen takia kannattaa tulla Tampereelle? Ottako naiset ensin? Lähinnä se, että se on ainoa tämän tasoinen tapahtuma Suomessa, koska on ikinä muuallakaan. Niin kun se kerran vuodessa järjestetään, niin ei ole minkään valtakunnan syytä jättää sitä väliä. Mitä sanoo isä? Tänä vuonna myös musiikkitarjonta kiinnostaa mua erittäin paljon. Mä olen ikinkuin Suppuksen fani. Pistetään usein kuulla kaikenlaisilta hevarikavereilta kuittailua, mutta musta se on erittäin sympaattista gootti-kesärokkia. Mikä täällä tapahtumassa on kaikkein mielenkiintoista, kaikkein parasta? Tampereen kadut täyttyy gooteista ja varsinkin tää tullikamarin ympäristö on sellaista aluetta, että täällä voi todella niin kuin kokea olevansa oman miniheimonsa keskuudessa. Nimenomaan, siis aikaisemmin mainitun musiikkitarjonnan lisäksi niin ilman muuta se, että täällä tapaa ihmisiä, joita välttämättä ei tapaa useammin, kun useammalta paikkakunnalta tullaan. Ja on yhteiset mielenkiinnon kohteet ja se myös, että saa näyttää sirkusnumerolta ihan rauhassa, joka kukaan tulee kyseenalaistamasta. Mainitsitte miniheimon. Mikä on
yleisin väärin käsitys, mitä tähän miniheimoon, Gotien miniheimoon liitetään? No mites, lainatakseni aamulehteä, niin larppaajat, eli saatanan palvojat, eli satanistit, eli gootit, eli vikkalaiset, eli Harry Potteristit, eli periaatteessa yleisin väärinkäsitys tuntuu olevan se, että me olemme täysin homogeeninen ryhmä, joilla ei ole mitään henkilökohtaisia intressejä minkään suhteen. Meidänkin intressimme ovat pelkästään pienveren vuodattaminen ja ihmisuhrit. Aika usein etsitään jotain gottien äänenkannattajaa, joka puhuu kaikkien gottien sulle jostain gottien takana olevasta filosofiasta. Mut ihmisiä kiehtoo hyvin erilaiset asiat gottiudessa, että jotain kiehtoo pukeutuminen tai meikkaus, jotain musiikki, jotain kuoleman käsittely ja jotain laajemmat filosofiset kysymykset, mitä he koittavat aina gottiuteen yhdistää, niin kuin minä itseäni.